Moro. Heti alkuun kiitos kanavan jäsenille, Oskari, Sannanen, Ville. Te olette ihania. Kiitos kommenteista edelliseen videoon. Ja poimin sieltä kolme nimeä. Tuula, Pirjo, Charlotta. Kiitos. Kaikki kommentit olen lukenut, mutta halusin vielä mainita. Tuosta vaan muutaman nimen napata. Hei, kävin postilaatikolla. Viime yö oli uneton. Ja nyt 4:30 aikaa päätin mennä katsomaan postia. Eli mulle tuli Gorunalta kalenteritarroja. Tilasin pitkästä aikaa niitä. Ja katsotaan, ei lähtenyt hyvin auki. Olipa se tiukka liima keskellä. Jep, tämmönen pikku pussukka tuli. Ihana. Thank you. Täällä on kiitos tilauksesta. Tämmösiä ihania kesäisiä tarroja. Sitten täällä on Gorunan kortti, eli goruna.net. Sieltä löytyy ainakin näitä kalenteritarroja. Löytyy muutakin, mä vaan tilailen näitä. Saunatarroja, kun mennään lasten kanssa saunaan, vaikkei viihdottaiskaan. Kotiin kuljetus, jos tulee paketti tai Voltista tilaan. Ruokaostoksia, sitten kun noi edelliset on käytetty. Tää on sitten semmonen, jos mä meen tyttären kyydillä, niin mä pistän tämmösen. Ihana, täällä on tullut ekstraa kuulokojetarroja. Tää oli ekstraa, kiitos vaan. Ja sitten tämmöisiä söpöjä kettuja. Ihania. Mun täytyy nää pistää tonne ihan eri rasiaan, jos nyt muistais. Ja sitten tämmöisiä siirretty tarroja, kun tulee joku juttu, että siirretään jotain tapaamista tai jotain. Tämmöiset tuli nyt tilattua ja mitähän tonne nyt meni? Postikulujen kanssa 15 euroa. Nämä on pari euroa tai vähän yli 2 euroa, en muista, aina tämmönen. Ja nämä on tosi kivoja, mä tykkään. Tykkään läiskiä tonne kalenteriin näitä. Ja tosiaan nämä kulkojen, niin mä merkkaan tarralla aina, kun mä oon vaihtanut kuulokkojen patterit. Kyllä. En tiedä, onko nyt viimeksi muistanut laittaa. Katsotaas, muistinko. Ei sitä tainnut eilen olla, kun... Joo, lauantaina. Oli muuten Laurin nimipäivä lauantaina. Lauri sai 5. Meillä noin nassikat saa 5. aina nimpparipäivälle. Tällä viikolla, huomenna varmaan Poljen kylälle. Keskiviikkona työkkäriasioita soitellaan. Torstaina mulla on fyssari. Tuosta Beikkarin kystästä fyssari saa laittaa oman tekstinsä tonne Omakantaan. Ja sitten sieltä sen nappaan ja pistän tonne vakuutusoikeudelle meneen, koska Kela siirsi suoraan sen mun polvisaikun sinne. Jep. Sitten muuta ei tällä viikolla olekaan. Ensi viikolla alkaa kirpputoripöytä. Mulla on sinne jotain kamaa ja sitten noi... Sanoin tonne tyttärelle, että lapset saa, jos on jotain, mitä haluaa. Rikulla esim. Oli noita DVD:itä, mistä se haluaisi eroon, niin saapi sinne laittaa, että mummu maksaa ton pöydän hinnan kyllä. Ja sinne saa viedä sitten myytävää, jos haluaa. Tämmöisillä mennään, mutta tää korva. Viime yönä se ei vuotanut, mutta toissa yönä tuli nestettä, taikka oli tullut nestettä, koska täällä oli niin kuin tuntui tosiaan tässä ulkopuolella, että on vuotanut.
Ja välillä se on kipeä. Mä vedän nyt sitä puranakuuria. Ja kun mulla on sitten torstaina se fyssari, niin mä meen silloin sitten päivystykseen istuun, josko siellä sitten toi riittäisi, että hoitajan luona käy, koska mulla on siellä omakannassa, pitäisi olla merkintä, että korva on katottu ja että tärykalvo on puhjennut, niin jos riittää, että hoitaja käy pyytää reseptin lääkäriltä, että kun on, tai sitten mä tässä katsotaan viimeistään varmaan niin kuin keskiviikon paikkeilla voisin yrittää mennä sillä mobiilisovelluksella. Eikö se ole mobiilisovellus? En mie muista, mutta toi Pirhan juttu kuitenkin. Kyllä se on mobiilisovellus. Niin sinne voisi, sieltä voisi kysyä, että saako ihan sillä, että sinne juttelee hoitajan kanssa, koska siellä tosiaan näkyy se lääkärin teksti. Että sitten saisi sen lääkekuurin, jos on vielä keskiviikkona kipeä. Näin olen miettinyt asian. Oh. Mulla on e-juomaa tossa, että pysyn tässä pirteenä iltaan asti, että sitten koklataan tuleeko uni. Joo, mä jään näitten kanssa nyt tänne häärään. Ja kertoilen teille kyllä huomenna sitten, kun mä poljen tonne kylälle, että mitä kuuluu ja kuka käskee. Moikka! Täällä ollaan hikipäässä Prismalla. Mä oon toisella puolen tietä, kävin Tokmannilla ja talittelin tähän ylös tämän pyörän. Istuskelen tässä hetken, nyt on pilvessä, mutta nautiskelen tästä ihanasta lämmöstä. Mulla on tää violetti mekko, jossa on pikkusen sivussa leveämmät helmat, hyvin selitetty. Pari taskua kanssa tuossa edessä ja on ostanut juotavaa ja syötävää. Mä kattelin, että kun mä en noita Tokmannin lehtiä, niitä ei tuu mulle tuu mainoksia, enkä ole kattonut tuolta sovelluksestakaan, mutta siellä on 18. päivään asti noin, mä en tiedä montako, mutta noi kaasupullot tuohon SodaStreamiin, niin 3 euroa vaihto. Mulla olisi siellä 2 pulloa kotona. Että jos 3 eurolla normihan on 10. Jossain vaiheessa puilossa oli 5, mun mielestä siellä on noussut se. Niin nyt 3 eurolla kannattaa käydä vaihtaa ja kannattaa tsekata jostain Tokmannin ilmoituksesta, että tai siis kysästä siellä sitten, että kannattaako ne kaikki vaihtaa, onko se yksi vai kuin monta saa vaihtaa. Niin oli kyllä hyvä tarjous. Sitten siellä oli ne semmoset, onkohan se Boom, jokut halvat energiajuomat, 70 senttiä tölkki, samanmalliset kuin toi Red Bulli on ja pikkutölkit ja niin. Sitten mä ostin sipsiä, perussipsiä ja juustonaksuja. Aattelin ton tuorin juuston kanssa mussuttaa. Ja Prismasta ostin pari luomupanaania. Ne oli Chiquita-merkkiä, niin uskoisin, että joskon ne olisi nyt parempia. Kun mulla on ollut semmoinen kokemus, että luomupanaanit ei ole yhtä hyviä kuin normit. Mutta nää oli nyt Chiquitaa, niin mä toivon, että nää on yhtä hyviä kuin normit Chiquitat. Jos on, niin palaan sitten luomuihin taas. Oh, ihanaa. Siis täällä on aivan ihanaa. Ei haittaa, tossa välillä oli sadetta ja on katteltu elokuvia. Ja siis nyt on kattellut tosi paljon. Angelica on mulle ihan hirveästi suositellut leffoja. Tuli katsottua tuossa yksi sotaleffakin. Mä en niitä yleensä kato, mä en välitä sotaleffoista. Ne ei vaan ole mun juttu. Mutta se oli hyvä. Se oli hyvin tehty. Siinä tapahtui ja se oli hyvä. Se olisi ollut ehkä parempi, jos olisi ollut kaveri, joka on innostunut sotaleffoista siinä vieressä katsomassa. Niin olisi se into tarttunut. Mutta nyt kun sitä jälkikäteen miettii sitä leffaa, niin se oli kyllä hyvin tehty. Ja ei mennyt hukkaan
ne minuutit, mitä siihen laitoin, että elämästäni ei mennyt hukkaan. Joskus miettii, kun katsoo jonkun aivan paskan leffan, että mulla meni niin kuin mun elämästä nämä minuutit ihan hukkaan. Joskus käy niin, mutta nyt ei ole tässä ollut viime aikoina kyllä niin huonoja, että oho, joo. Täällä istun ja nautiskelen. Tää vaan on hienoa tää elämä. Mie tykkään kovasti. Mä voisin myös skannata noi Tokmannin ostokset, kun ne on tossa ihan hollilla, niin skannatan ne täällä ulkona. Mulla on kuittikin tossa, niin tulis tehtyä se sitten. Oho. Ihana alkanutta viikkoa teille kaikille. Reipasta kouluviikkoa, reipasta työviikkoa. Nauttikaa työkavereista, koulukavereista. Ja jos siellä on joku semmonen, josta ei hirveästi tykkää, niin kyllä sä tuut sen toimeen sen työ kautta kouluajan sen kaa. Kyllä sä pystyt siihen. Sen jälkeen sun ei tarvi olla sen kaa. Se vaan kasvattaa meitä oppiin tuleen toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Yritetään ajatella se sillain kasvattavana ajatuksena, että mä opin tuleen erilaisten ihmisten kanssa, opin käyttäytyyn hillitysti myös semmoisten kanssa, joista en tykkää, että en näytä niitä tunteita niin, että oh boy, mä en tykkää susta, mä en sun kanssa olisi ikinä tekemisissä, jos saisin valita. Kyllä se onnistuu, mä tiedän sen, onnistuu. Sen verran meillä on kaikilla näyttelijän lahjoja. Kun kaikkien kanssa täytyy kuitenkin niin kuin pystyä tulemaan kaikenlaisten kanssa toimeen, niin se on ihan hyvä taito. Sitä ei koskaan tiedä, mitä elämä tuo tullessaan. Ja esimerkiksi nuo asiakaspalvelijat, niin herrejestäs ne joutuu monenlaisten kanssa tuleen toimeen. Mukavien ja sitten semmoisten oli tuonne asiakaspalveluun, tuli yksi heppu täällä Prismalla. Mä olin siinä jonottamassa ja ei kun mä hoidin asiani ja sit mä siinä pakkasin lompakkoon vielä juttuja, kun siirryin siitä, niin se oli sitten se jotain asiakaspalvelupäällikköön. Ja tää ihminen nyt meni tekemään sen virheen, että sä kysyt mitä asiaa silloin. Minä sitä päällikköä nyt pyydän, tai jotenkin se oli hyvin sellainen arvonsa tunteva kuppe. Että hän sitä päällikköä, että mikä sä oot, niin asiakaspalvelija vastaa. Joku siis niin kuin vuorovastaava tai joku, että hän on niin kuin se alempi kuitenkin. Joo, nyt hän sitä päällikköä haluaa. Hänellä on tommonen vaiva, että kortti ei toimi. Että niin kuin, hei, miksi sun täytyy olla ilkeä, miksi sun täytyy olla niin täynnä ittees, että sä niin kuin dissaat jotakuta, joka kysyy, että niin kuin, mikä sulla on asia, että voinko minä auttaa tässä. Että jos hän on soittanut ja puhunut jonkun tietyn kanssa, hän olisi voinut sen selittää nätisti, että moikka, mä soittelin tänne ja mä juttelin semmoisen ihmisen kanssa ja me sovittiin, että mä tuun tähän, että onkohan hän paikalla. Mutta meitä on niin monenlaisia. Ja näin me tästä lähdetään tästä hommasta, että ajatelkaa siis niin kuin justiin, että pakko on tulla toimeen. Säkin tyttö piti pokkansa siinä kyllä, että kaikkien mottipäitten kanssa joutuu tuleen, että yritetään ajatella sillain. Tekin nuoret, jotka koulussa olette ja on inhottavia opettajia, inhottavia kavereita, joiden kanssa ei tule toimia, jotka saattaa olla vähän syystä tai toisesta. Semmosia not so nice. Tullaan toimeen kuitenkin. Ja kiusaajalinjalle ei lähetä koskaan. Siis se kiusaaminen, se on väärin. Ja jos te näette, että jotakuta kiusataan, niin menkää kertoon aikuisille, menkää kertoon pomoille, menkää kertoon opettajalle, reksille, terkkarille, kenelle tahansa aikuiselle, avustajille, kenelle tahansa. Ja töissä niin pomolle kertoon, että mä en... Että mä näin tämmöstä, tai jos sua kiusataan, niin mene kertoon. Sä et ole mikään nössö, jos sä kerrot kiusaamisesta. Ei se ole nössöyttä. Se on siis velvollisuus kertoa, jos sua kiusataan, ettei paisu. Ettei, niin kuin, sellaiset kiusaajat pitää karsia pois. Mutta mä en saa enempää, mutta muistakaa, hei, te olette arvokkaita ja ihania. Sano kuka mitä tahansa.
Jokainen me ollaan arvokkaita. Ollaan semmosia kuin ollaan. Ja sen näköisiä kuin ollaan. Kukaan ei ole täydellinen, paitsi minä. En oo. Kaukana täydellisestä. Mutta oikeasti kukaan ei ole täydellinen. Ei se kiusaajakaan. Ja sen takia se kiusaakin, kun se ei ole täydellinen. Se haluaisi olla jotain, mutta sen on paha olla, jos se kiusaa. Sillä voi olla kotona tosi surkeet olot. Sillä voi olla asiat sillain, että näyttää, että kaikki on hyvin, mutta ei olekaan. Me ei koskaan tiedetä, mitä jonkun elämässä tapahtuu. Mut nyt, kiitos kun oot siellä. Moikka. Tuli just sisälle ja laitoin tuossa toisen deksaalin. Mulla oli pullossa mukana yksi deksaali. Ja nyt toinen. Tää on hauska, tää on ruottalainen tää Boom. Ja tää on kai toi Tutti Frutti. Tässä ei maistu kyllä mitkään hedelmä. Tää mun käsittääkseni on aika lailla perus E-juoman makusta, mutta joku voi olla eri mieltä. Mä en löydä siitä hedelmää, mutta se on ihan juotavaa. Niin, koska nyt noita E-jumia tulee kitattua, niin otin niitä, kun sain halvalla. Ja ihan tätä priima perus juustonaksuja. Sitten nää oli niitä euronkarkkeja. Siellä oli niitä jotain mansikkapurukumeja euronkarkeissa. Niitä kirpeitä. Löytötölkki on tossa. Ja perussipsejä. Niin noi oli tosiaan euron. Ja niissä oli rajoitus 5. Nois e-juomissa ei ollut mitään rajoitusta, mutta sen kupongin voit käyttää vain kerran. Eli kannattaa miettiä, mitä ostaa. Sitten oli yhteishyvä. Ja kun sulla on se kortti, bonuskortti, niin kosta ringen ting, muuten 4 €. Ohoho. Tää oli hauska tää Avonin kassi, tää on ollut isompi. Tää kutistui mukavasti pesussa. Eli laatu. Mutta ei mitään. Vanha kassi tuli muuten käytettyä paljon. Herkutteluun ostin lattumasariineja. Nämä on hyviä. Pansku söi toisen matkalla. Oli hyvää. Hyvä banaani. Sitten mä ostin noita vaniljaskyyriä, pari tämmöistä isoa purkkia. Se on semmonen vakisuosikki, jos vaan sen muistaa, niin nyt osui silmään siellä ja ostin. Sitten ihan tätä mansikka mehua Rainbow. Oliko tää vielä tehty Suomessa? Ja sitten tässä on vielä pantti. 3 pippuria, violaa, koska kotimainen. Mä pyrin nyt joissakin ainakin kattoon sitä, että ostan kotimaista. Kotimaista mieluummin. Nämä mun kangaskassit on hyvinkin käytössä tuo polkupyöräillessä. Käyttäen nämä mun tyhjät tonne säkkiin. Täytyy jossain vaiheessa pyytää tyttäreltä kauppakyytiä, niin saa vietyä noi pullot ja tölkit kauppaan. Sitten mä ostin kolaa pari pulloa. 1 pullon ekstra kivennäisvettä ja tää on edelleen tehty Suomessa. Kyllä. Ja kolakin on mun mielestä Refreskon tekemä. Elävä. Juu, Refreskon tekemiä molemmat. Ai ai. Pari kolaa ja kivennäisvesi. Ja noita juonia. Tässä tarjen ostokset. Nyt henkäsen. Saan oloni tasaantua ja vähän hientaa saantua. Ja lähden koululle möllöttelen keinoa. Hiukset vetäsin kiinni, koska täällä mä oon vielä puhalla ja tasaan oloa. Ottakaas pieni hetki, heti alkuun paussi. Kyllä kannatti taas odottaa näitä lämpöjä. Ihanaa. Mä teen kassin koululle juotavaa mukaan. Ja mä varmaan ei västä tarvi. Juotavaa.
keinutteleen. Ja kyllä, life is nice. Ah. Tänään tuli taas juteltua teille paasattua, mutta toivon oikeasti, että jokainen teistä opettelee omaan seuraan ja opettelee rakastamaan itteensä. Mä oon oppinut rakastamaan itteeni vasta aikuisena. Ja muistakaa, että jos susta tuntuu, että sä et ole ollut paras mahdollinen vanhempi omasta mielestä niin sanotusti, niin hei, sä voit antaa niitä korvaavia kokemuksia myös aikuisille lapsille. Mä kun en ole aina ollut se turvallinen äiti, mä oon jossain vaiheessa oppinut olemaan leijonaäiti ja nykyään toivon, että on se turvallinen äiti. Mä yritän antaa mun lapsille nyt niin kuin sitä, mitä olisi pitänyt antaa jo silloin aiemmin. Ja ajatella järkevämmin omia valintoja ja muuta. Ja omille lapsenlapsille haluan olla se lelli ja mummu. Mistä mä tykkään? Mä tykkään passata ja mä tykkään olla semmonen antaja. Ja musta on ihanaa, kun joku Saanakin kysyy, että mummu, olisiko sulla semmoista ja tämmöistä? Ja sitten mummu miettii, että ei mulla kyllä tuo laatikos ole, mutta hei, ota toi tosta, sä voit ton ottaa. Tai nyt kun oli seerumia, Saana kysy. Hän on 13, mutta hän halusi seerumia ja se ei ole pahaksi kasvoille. Niin seerumia sitten, niin tuolta löytyi mun laatikosta 2 seerumia. Toinen valittiin, ja kun mä luin, mähän teille kerroin siitä, että jos teillä on hyaluronihappotuotetta, niin se hyaluroni tarvii sitä kosteutta sinne pohjalle. Eli suihkuta vaikka jotakin mistiä kasvoille, niin imeytyy. Tuli siinä luettua sitten tuotteesta, ja tajusin Saanallekin kertoa, että se imeytyy parhaiten ja sitten sen pitää antaa imeytyä, niin kuin sinne lykkää seuraavaa. Niin ihanaa antaa. Saaga ja Lilja vei viimeksi kynsilakkoja mennessään. Ihan omia kynsilakkoja niin kuin heille kahdelle, että niitä ei sitten tarvitse niin kuin jakaa Ronian ja Huukon kanssa. Ja musta on ihanaa niille antaa. Ja mä oikein odotan nyt kuudiboksia ja sitä crossboxia, meikkiboksia. Sieltä tulee paljon uusia tuotteita. Katsotaan, mitä sieltä tulee mulle. Ja mitä on semmoista, mitkä pistetään laatikkoon odottaa mun seuraavaa käyttöä. Tai palkintoon laitan. Tai sitten annan lapsen lapsille. Tai lapsille. Niin jotenkin semmoinen, että jes. Haluan. Jep. Huhhuh. Eikö se ole paha? Siis on eri tapoja osoittaa rakkautta. Ei siinä ole mitään pahaa, että sä annat. Jos se on sun tapas osoittaa sun tykkäämistä, se vaatii myös kyllä sen, että sanon myös, että sä tykkäät. Totta kai sen tajuaa siitä, kun antaa, mutta se on tärkeää, että sanoo. Se täytyy myös kuulla, että toinen välittää. Kaikille ei ole helppoa sanoa, että rakastaa toista tai tykkää toisesta, välittää toisesta, mutta se on tärkeää, että sen kuulee. Ja sitten jos toiselle sopii, että koskettaa halaa, niin hyvä. Eli muistetaan kysyä myös lupa, saako halata esim. Jos sä et tiedä, että haluuko ihminen, että sitä halataan. On ihmisiä, jotka ei halua. Meillä kaikilla on meidän oma yksityisyys. Meillä on tässä semmoinen oma näkymätön rinkula ympärillä. Ja muistetaan aina se, että ketään ei saa lyödä, mutta ketään ei saa myöskään halata eikä koskettaa ilman lupaa. Eli pitää niin kuin kysyä lupa, että saanko mä koskettaa halata sua. Eli se on niin kuin semmoinen tärkeä. Muistetaan, että meillä kaikilla on. Kunnioitetaan muidenkin sitä omaa tilaa. Se on tärkeää. Mm.
Nyt mä en osaa enempää sanoa. Mä oon ihan väsynyt ja mä en tiedä, että toi valo vaihtuu. Mä en tiedä, vaihtuuko se filmille. Se ei ehkä välttämättä vaihdu, mutta saa nähdä. Mä oon tässä nyt juonut ton mun Dexaalin tosta mukista ja mä otan mukaan nyt mehua ja limua ja lähden koululle nauttiin päivästä. Mä otan näitä rannekaruja pois. Mulla on nämä hopeiset nykyään jatkuvaa. Mä klikkasin nämä yhteen täältä, että nämä on niinku yhdessä, kun ne liukuu tuossa kädessä ja välillä mua ärsyttää ne. Mutta mä yritän antaa olla. Tämä on mulla kans jatkuvaa. Välillä tämä jää johonkin tuonne, mutta se ei koskaan paina sillä, että sattuisi, mutta joskus ärsyttää. Joskus tämä kellokin ärsyttää. Mä oon just semmonen, että niin kun mä nukun alasti, niin ei, mikään ei saa kiertää, mutta nämä mä yritän kestää. Koska mä kelloa mä haluan pitää aina kädessä. Se kerää tietoja ja se on muutenkin hyvä. Ja sitten näitä ei tarvi laittaa joka päivä. Sormuksista tykkään ja nyt mä oon pitänyt sormuksia pitkän aikaa. Vakisormuksia ja näin. Juu, korvakorut saa olla korvissa. Tarja lähtee nyt tonne vakikiikkuunsa keinumaan ja mä toivon teille kaikkea hyvää myös nillittäjille ja niille, jotka ei tykkää musta ja silti kattelee, niin moi, miksi katot, jos et tykkää, ei mitään, hyvää päivän jatkoa silti sulle, sä oot silti arvokas ja ihana ja mistäs tietää, vaikka tultais toimeen livenä, mutta en jää sitä sen enempää miettimään. Älkää tekään miettikö, mitä muut teistä ajattelee. Tärkeintä on, että te olette ittenne kanssa sinut. Erilaisuus on rikkautta. Siis se, että uskallat olla omanlaisessa. Kyllä. Noni. Oho. Ai ai. Moikka, ihanat. Palataan taas.